Eli taulukoista ja toistorakenteista oli yksi tämmöinen, mikä ajatus tuli vastaan. Ja mä en tiedä, kuinka monelle teistä tämä on niin kuin täysin uutta juttu ja kuinka monelle se on, niin kuin, no tietenkin, noin voi tehdä. Mutta katsotaanpa tämmöinen, että meillä on käsitteenä useampi taulukko Forsilvukassa. Ja vaikka meillä olisi vain yksi taulukko, niin tämä toimii, jos me käytetään kahta indeksimuuttujaa. Katsotaan ensiksi tämä periaate tässä whiteboardilla. Eli jos meillä on täällä indeksimuuttuja i ja toisella puolella indeksimuuttuja j, ja tämä taulukko olisi nyt indeksoitu 10 paikkaa, niin jos meillä on tilanne, että meidän taulukko pitää vaikka lajitella tai järjestellä tai sieltä pitää etsiä jotakin duplikaatteja, niin että me tarvitaan kaksi muuttujaa indeksoimaan sitä. Toinen käy yhden kerrallaan sillä väliin, kun toinen käy koko silmukan kerrallaan. Niin me voidaan tehdä tämä myös siten, että me käytetään vain yhtä silmukkaa. Ehkä se todennäköisempi käyttökohde olisi se, että tässä olisi vaikkapa kopiointitarkoitus. Otetaan ja tehdään toinen taulukko tähän. Noin. Ja sanotaan nyt vaikkapa näin, että I pitäisi lähteä kiertämään täältä lopusta päin, kun I lähtee kiertämään täältä alusta päin. Ja ei tehdä muuta kuin vaan, että tulostetaan ne arvot. Tämä voi olla joko sama taulukko tai eri taulukko, mutta idea on tässä. Kaksi eri muuttujaa ja yhtälaiset mitat, jos niillä on, niin me voidaan tehdä tämä näin. Että tehdään tänne mainiin, otetaan vaikka kokonaisluku taulukko, sille se 10 paikkaa, ja ne kaksi muuttujaa indeksoimaan. Ja tehdään tähän vaan nyt tämmöinen pikainen taulukon täyttö, vaan tämä ei liity nyt muuten kuin, että ei tarvitse 10 riviä kirjoitella tähän noita tietoja. Ja pistetään sinne vaikka arvona i plus 1, että erotetaan vähän siitä indeksiä sisällöt toisistaan. Ja sitten se tosiaan, mikä oli niin kuin ideana, niin tehdään for-silmukka. Ja i on 0, eli i on pienempi kuin 10. Ihan sama siis, mikä tuossa on ylempänä. Ja tehdään vain tulostus. Printfi paikka i ja prosentti d. Ja tämä vaan tulostaa nyt, että mikä luku on missäkin indeksipaikassa. Ja taulukko. Näin. Katsotaan, menneekö läpi. Just variable. Täältä puuttuu tietenkin tuo toinen arvo tai parametri. Eli nyt tulostetaan sekä se indeksi että tuo taulukon sisältö. No, aika sanolla ykkönen paikassa yksi on kakkonen ja niin edelleen. Ja nyt se, mitä ei ole ehkä aikaisemmin tullut hirveän selkeästi sanottua, on, että tänne voi pistää useampia tänne foriin näitä sekä alustuksia että päivityksiä. Eli me voidaan tehdä vaikkapa näin, että j on, pistetään toisinpäin. J on 9. Halutaan lähteä se sieltä viimeisestä indeksistä ja tänne j miinus miinus. Ja nyt me voidaan tehdä sitten tänne toinen paikka i tulostus ja prosentti d ja pistää tänne sitten vastaavat tiedot. Taulukko J. Ja nyt jos meillä olisi kaksi taulukkoa, niin täällä voisi olla vain toinen taulukoista sitten toiselle muuttujalle, mutta me voidaan käyttää samaankin taulukkoon noita kahta eri muuttujia. No.
Ja nyt tästä näette, että tuolla nytten meillä on sama silmukka, niillä on yhteneväinen mitta, niin me voidaan pistää tuolta samalla askelmäärällä, vaikka eri suunnastakin, sitten nuo taulukot kulkemaan ja tekemään joko tulostuksia tai jotakin muuta kopiointeja tai mitä vaan tarvitaan. Ja ehtoon voi tietenkin pistää sitten, jos meillä on eri mittaiset tiedot tai eri mittaiset taulukot niin loogisilla ja tai operaattoreilla, että niin pitkään kuin i on pienempi kuin 10 ja j on suurempi tai yhtä kuin 0. Niin nyt periaatteessa kumpi vaan noista tulee ensiksi täyteen, niin se silmukan kiertäminen loppuu sitten. Mutta tässä vaiheessa toimii edelleen ihan samalla tavalla. No joo, tämmöinen demo tuli vaan tosiaan tuossa yhdessä kohtaa vastaan. Ja tätä tarvii kuitenkin aika monessa siellä tehtävissä, niin taulukoiden kuin ehkä jopa merkkienojenkin puolella. Jos haluaa tehdä kaksi niin kun muuttujaa ja alustaa ne samassa forsilun kanssa, niin kyllä ne pystyy tekemään. Se vaan, että se pitää tehdä sitten tuolla pilkulla erotettuna ja puolipiste erottaa sitten niitä for loopin noita eri kenttiä tuossa. Eli jos meillä on alustuskenttä, niin sinne vaan pilkulla voi pistää eri muuttujien alustuksia tai olla pistämättäkin, jos niitä haluaa.